meilu. Hei ova altita ylpeydele ja tyytymättömyydele. Voimakailla passiivisuudella ja paljon maailmalla. Kun heidän ilmansa päätä, heillä on mekaaninen kyky. Poulintoja on noudatettava, varsinkin papeilla. Pelätin, että heidän on annettava heidän taistelemisen. Keimista, keskeistä, niin paljon. Enemmän on samantyyppisen itse täytön. Kielto on tehokain. Tapa saavuta nousuun yli junien älykytä, ylellisyytä. Tyytymättömyyttä on enemmän valeita kuin kaikki taitauskoon. Rakeilu vahti ruokia ja rupeaa helpommin kuin taitauskoon.